Tervetuloa pienelle aikamatkalle Seinäjoelle, avaruuden pääkaupunkiin. Kierrellään vähän tässä keskustassa ja muistellaan 70-luvun tilanteita ja taloja. Olemme tässä Puskantien ja Valtionkadun risteyksessä, eli Valtionkatu 8 oli tässä aikoinaan vanha talo, joka on purettu, jossa muuten oli muun muassa Lauri Koiviston autoliike 70-luvun alkuvuosina. Katuhan oli siihen aikaan huomattavasti kapeampi, eli ollaan suurin piirtein tässä silloisen Valtionkatu 8 kohdalla. Ja siinähän oli sitten Lehtisen Aarinen markettia siihen aikaan. 70-luvun alkuvuosina aika uusin marketti. Mennään sitten tuohon Puskantielle sitten. Siirrytään vähän sinne. Ja tässähän tosiaan vasemmalla suurin piirtein näillä huudeilla oli 70-luvun ihan alkuvuosina niin ravintolaklubi, joka siitä sitten purettiin. Ja tässä tosiaan oikealla Lehtisen markettia. Nyt ollaan aika legendaarisella paikalla ja aika lailla portailla. Eli tässähän oli se vanha koulu, jossa oli nuorisotalo, jossa bändi treenasi ja itsekin siellä tuli soiteltua. Vanha kaupungin teatteri, jossa 70-luvulla käytiin paljon koulusta katselemassa erilaisia näytelmiä. Näin, ja tullaan koulukadulle. Tässä vasemmallahan oli niitä puutaloja. Siinä oli muun muassa Korteistoharrin kelloliike ja sitten oli semmoinen antikvariaatti, jossa vaihdeltiin vanhoja lehtiä. Se oli semmoinen äkäsenalainen sotainvaliiden mies, sitä piteli siihen aikaan. Ja musiikki Järvenpään ensimmäinen toimipiste Seinäjoella sijaitsi juuri tässä. Siellä tuli käytyä ihailemassa kitaroita. Kuten näette, vielä on vanhaa maisemaa, mitä ei enää tänä päivänä ole. Tässä oli Ilkan baari. Ilkan baari siinä, jossa käytiin kahveilla. 70-luvullahan Seinäjoella oli paljon noita baareja siellä sun täällä. Ai että, tässä silmä lepää. Tässä sitä ajettiin rundia, kun kasvoi mahoton ja notkuttiin kulmilla. Ei ollut somea häirittämässä nuorten elämää. Tässä oli sitten Seinäjän osuuskauppa ja tässä oli portaat tässä kulmassa. Ja siinä kun erehtyi notkumaan, niin ei mennyt kauan, niin nämä vartioliikeen takalan äijä tuli vanhalla linttamersulla tuohon huutamaan, että painukaa helvettiä siitä. Se oli semmoinen persoonallinen yövartija tämä takala. Joo, tässä on se rundi kiersi ja oikeastaan voi sanoa, että ei kai ollut kuin maanantait hiljaisia. Peltosen paikallisbussit lähti tuosta ja tosiaan maanantai ehkä oli hiljainen, ehkä tiistai, mutta kyllä se loppu viikon päivät sitten, niin nuoriso kerääntyi iltaisin tänne. Ja tässä maisemassa vielä tuo vanha Pollarin talo, joka tuossa reilu vuosi sitten siirtyi muihin maisemiin. Seinäjoen osuuskauppa. Ensimmäiset liukuportaat, jotka veivät tuonne toiseen kerrokseen. Seurahuone. Sitten kun oli tullut ikää riittävästi, niin just silloin tämä sattui olemaankin sitten suosituin paikka. Ja useimmiten oli pitkä jono tuossa ovella, mutta meikäläinen oppi heti sen alussa, että kun antaa pokeille kunnon rahat aina kun lähtee, niin se huikkaa aina sieltä jonon perältä sisään ja näinhän siinä kävi. Ei tarvinnut juurikaan jonotella. Raha puhui. Siellä oli sitten WC tuossa, missä toi hiiri äsken kävi, niin sieltä tuli kerran heitettyä laata tuohon kadulle ja vastakkaiselta puolelta jostain ikkunasta joku äijä alkoi huutaa sitten
Mitä se juippi siellä oksentaa? Minä uusin sitä turpa kiinni. Joo. Tullaan tähän keskuspuiston laidalle. Tää oli semmonen, että tästä mentiin Marttilan kouluun, meni tuolta Valtionkadulta, niin tästä aina oikasti läpi. Ja kesäsin ja keväällä niin siinä oli paikalliset puliukot yleensä jo aamulla Lahden Valtterin johdolla odottelemassa maakunnista saapuvia isäntämiehiä, jotka hakivat vinettopullot tuolta viinakaupasta ja sit ryypättiin. Tästä kioskista ostettiin aina merkkareita. Merirosvorahat oli kova sana silloin. Noi kerta kaikkiaan. Joo, tämä. Siinähän oli Heps Kukkuu Market. Heps Kukkuu Market silloin 72, kun se avattiin 73. Ja tässähän oli sitten kaupungin toinen kattoparkkipaikka. Nyt hyvät katsojat, niin teillä on lisättävää tai korjattavaa, niin kommentoikaa tuohon web-sivulle sen kommenttikenttään, tarkentakaa. Ja jos on lisättävää, niin tuosta te näette kelloajan esimerkiksi 7 minuuttia, niin kirjoittaa sinne 7 minuutin kohdalla sellainen ja sellainen asia. Nyt tullaan tähän maakuntatalon liepeille. Tässähän oli kaupungin ainoa uimapaikka talvisin, eli se ei voi uimahalliksi sanoa, sehän oli semmoinen yksi allas vaan, mutta siellä käytiin koulusta uimassa. Märillinen elokuvateatteri ja baari oli tuolla, siellä juotiin pepsiä, tosin se sitten ehti olla kyllä tässä Kalevankadun puolellakin, ja sielläkin juotiin pepsiä. Jussi Pingohan oli tässä myös. Silloin leikkisesti todettiin, että hei, lähdetään kahville, mä tarjoan. Ja käveltiin Jussi Pingoon. Siellä oli aina ilmaiset kahvit. Hyvää tuota juhlamokkaa. Vanhan viinakaupan kulmilla, joo, tässä oli vanha viinakauppa. Ja muistan, sain ajokortin 70-luvun lopulla, niin kun se oli saatu, niin pitkin yötä piti ajaa. Ja kerran meinasin ajaa tuosta kulmasta sisään, kun lähti ajokki talvikelille vähän sladiin. Siinä oli tosiaan viinakauppa, joka sittemmin siirtyi tuonne toiseen paikkaan, eli suurin piirtein vähän tuonne noin. Niin se oli siellä ainakin silloin 80-luvulla, muistaakseni. Joku taas voi korjata, että oliko se siellä mistä vuodesta mihinkin. Saadaan faktaa tähän filmiin, koska niin kauan kuin YouTube on pystyssä, niin tämä on siellä. Tässä sitten meikäläiselle semmoinen talo, mistä toi soittajan ura lähti liikkeelle. Eli tässä oli se talo, jossa oli ensimmäinen treenikämppä. Bändin rumpali asui tässä ja tuolta mentiin sitten tuonne kellariin. Siellä oli pieni huone. Joka päivä koulun jälkeen mentiin ryskyttämään ja opettelemaan epätoivoisesti soitannon saloja. Vapaudentie. Juu, kyllä. On tää ehkä pikkusen leveämpi. Tai sit mä voin muistaa vähän väärin, onko tää ollut koskaan tän leveämpi tai kapeampi. Tässä oikealla tämä uudisrakennus, joka tässä kuvassa on nyt rakenteena, niin siinähän oli Esso-huoltoasema. Eli paikallinen Veijo Esso. Kauppakatu ja tullaan suurin piirtein tähän kohtaan näin, niin tässä oli Mersun myymälä, autoliike Martikkala. Martikkala autoliike, joka myi Mercedes-Benzia. Ja tässä oli sitten TP-huoltoasema, oli tässä myös oikealla. Tämä risteystähän tässä muodossa ollut, se oli T-risteys tämä. Ja tässä missä kuvan mukaan nyt on Tyynelä, niin siinä oli Seinäjoen soitinkauppa. Eli sanotaanko Fatser-musiikki tavallaan, Seinäjoen soitinkauppa. Siellä tuli muutama kitara vaihdettua ja ostettua Hurrikanesin Rock and Roll One Night Long ja Roadrunner-levyt. Ja sieltä puskien takaa häämöttää Marttilan kansakoulu.
allekirjoittaneen opinahjo toiselta luokalta kuudenteen luokkaan. Niin kuin monen muunkin. Tässä voitaisiin käydä tuolla oikealla. Juu, näin. Mennään tänne. Paloasemahan se on siinä. Tuossa kuvassa se kai on käytössä, mutta en ole kyllä varma tänä päivänä, onko tuo enää käytössä. Eli siihenkin voitte joku kommentoida, että uusi paloasema sijaitsee siellä ja täällä. Ei ole tuossa tai sanoa, että se on sitten käytössä vielä. Urheiluvapaa-ajan talo tämä oli silloin 70-luvulla. Ja täälläkin tuli käytyä soittamassa pari kertaa, oli jotain taidetapahtumaa ja tämmöisiä. Niilo Ylivainio kaatoi tuolla kerran kansaa lakoon. Uteliaana mentiin nuoret katsomaan, että miten se tapahtuu, niin kyllä siellä vaan meni porukkaa nurin. Itku ja vollotus oli suuri. Tässä sitten Seinäjoen ensimmäinen autojen katsastuskonttori. Tosin siinä ei oikeastaan muistaakseni mitään isoa rakennusta ollut. Autot katsastettiin siinä, niillä ajettiin tästä ja jarrutettiin pirusti tuolla ja todettiin, että toimiko jarrut vai eikö. Kyllä siinä oli paljon sitä puoltoa, vanhat mosset ja viiatit, ne oli linkussa tuolla. Muistaakseni tuota siltaa ei vielä ollut silloin aivan 70-luvun alkuvuosina, mutta tähänkin voi nyt sitten joku kompata tuohon kommenttikenttään, että milloin tuo silta rakennettiin. Ja siinä keskellä kansalaiskoulu, johon tuosta Marttilan koulusta sitten siirryttiin noin. Eli siinä toiset kävi 7, 8 ja 9. 8 pääsi lähtemään sitten muualle ja meikäläinenkin siitä sitten 8 jälkeen siirtyi sitten tähän kadun toiselle puolelle. Eli Etelä-Pohjanmaan keskusammattikoulu EP2 vielä kuvissa ja näin säilyi ja säästyy tänne YouTuben filmille tulevaisuuteen. Nythän nämä on purettuja rakennuksia nämäkin. Ja tässä sitten Vapaudentien puolelta sitten EP2 ja siinähän oli tosiaan tuolla semmoinen kahvio, jossa käytiin syömässä munkkipossua ja juomassa Pepsi-Colaa välitunnilla. Joo, se oli sellaista aikaa, sellaista opinahjoa. En tiedä, mitä tuohon sitten nykyään rakentaa, mitä tulee tilalle. Tätä mä nyt en viittisi muistella, tai poliisiasema, niin perhana yksi perjantai-ilta, niin tuossa keskustorilla tuttu kaveri oli autoparkissa ja se oli siinä sitten, niin se tarjosi pullosta kahvilikööriä ryypyt. Se yhden ryypyn otti ja poliisit hokas just, niin ei muuta kuin Maijaa ja tänne asemalle. Ja totesivat, että ethän se nyt ole humalassa, mutta julkisella paikalla nautittiin 35 markkaa sakkoa. Kaupungin talo, siellä tuli kerran ryypättyä oikein kunnolla parin kaverin kanssa. Siellä oli Seinäjoen joku valokuvaseuran pimiö. Ja tämä yksi kaveri sitten oli niissä porukoissa, niin hän sanoi, että mennään sinne talavikylmälle, ettei tarvitse pihalla juopotella. Ja sovittiin asia näin. Ja yksi sitten meidän kolmikosta oli 18-vuotias, niin se haki tuolta noin liesteen marketista haki kaljaa, haettiin pari pussia ja illalla sitten hipsittiin tuonne kaupungintalolle ja juotiin ne kaljat siellä ja todettiin sitten, kun lähdettiin, ettei me näitä pulloja viedä, niin siinä oli sen pimiön lattialla semmoinen metallikansi ja se oli joku vesipiste, semmoinen hanoja kauheasti, niin pantiin ne kaikki pullot sinne. Joku ne varmaan sieltä sitten löysi. Seinäjoki ei ole mitään, vaan Lakeudenristin kirkko, sehän on meikäläisen rippikirkko. Ja siinä oli kerran silloin 70-luvun puolivälissä, ehkä vähän aiemminkin, niin herättäjä juhlat tuossa pellolla, missä tuo kiersi, niin meikäläinen kiipesi tuonne torniin ja tuohon vasemmalle parvekkeelle ja paiskaan mä jätin vessapaperin rullan sieltä alas, kun halusin nähdä, että miltä se näyttää. Ja sehän tuli sieltä serpenttiininä juhlayleisön niskaan ja kansa ihmetteli, että mitä se herra taivaasta tiputtelee. Minä tulin lujaa alas ja pakenin paikalta.
Ja tämä on sitten aivan erityisen lämpimät muistot Rautatieläisten talo. Tämä oli silloin 76-77 jotain niitä paikkeita, niin kaverin kanssa sitten monesti käveltiin tätä Ruukintietä pitkin tuolta niin kuin tulemaan niin kuin kaupungille kartsalle illaksi vähän viihtyä. Niin mä aina sitten lauantaisin katsottiin, että onko häät tuossa, ja siinähän oli usein, niin me mentiin aina rohkeana poikana sinne porukan sekaan ja syötiin ja juotiin siinä, ja useat kymmenet kerrat ehdittiin siinä käydä syömässä, ja eihän siellä moni tietysti katso, että ketä nämä kaiffarit on, mutta eihän ne viittinyt kukaan puuttua siihen, koska ne ajattelivat, että on morsiamen sukulaisia tai sulhasen sukulaisia. Kukaan ei niin kuin puuttunut asioihin, mutta hyvin usein sitä syötiin. Kyllä oli hyviä ruokia, oikein lämpimät ja maukkaat muistot tästä rakennuksesta. Paljon on muistoja. Yhteen vuosikymmeneen. Joo, siinä oli muuten oikeastaan Seinäjoen ensimmäinen, voi sanoa, että market. K-market Liestehän se oli. Se oli siinä 70-luvulla. Ja tässä sitten tuo oikealla niin Pohjola-talo, joka rakennettiin 70-luvun alkuvuosina. Siinä oli aiemmin semmoinen puurakennus ja siinä toimi Hemmingin autoliike, joka sitten siirtyi tuonne Valtionkadulle alkupäähän. Olisiko ollut Valtionkatu 6, paljon mahdollista. Joo. Kovaako Epon leipä vai mitä sitä tuottiin sanoa, mutta tuossa oli Epon pupi. Oltiin jo siinä vaiheessa sitten, kun oli ikää, niin käytiin sielläkin hörpöttelemässä joskus sitä olutta. Siinähän on ollut niin monen nimestä ravintolaa tuossa, että kerta kaikkiaan. Joo, tässä oli sitten Musiikki Järvenpää, oli vuosikaudet, oli toimipiste tuossa. Voitaisiin oikeastaan tätä mennä tästä eteenpäin, mutta niin meidän täytyy kiertää. Tuo on kielletty ajosuunta, niin tullaan toista kautta näin, me hypättiin tänne. Ja siinähän oli suurin piirtein tässä näin, oli ravintola Punainen Lyhty ja oliko se elokuvateatteri Kino ja mitä kaikkia siinä oli. Taas muistutan, että ne, jotka muistatte, tiedätte, niin korjatkaa kommenttikenttää vähän kohtaa. Laittakaa sinne, että 17 minuuttia haluan lisätä sitä ja tätä. Ja muistakaa muuten tilata kanava. Tänne on tulossa lisää vielä Seinäjoelta. Tässä on oikeastaan aika semmoinen legendaarinen juttu, eli tässä talossa. Juuri tässä oli Seinäjoen ensimmäinen oikea äänitysstudio, eli Esko Suikki Jääskän Potniavok Studio sijaitsi tässä talossa. Mentiin tänne takapihalle noin ja sieltä sitten kellariin. Ja siellä on allekirjoittanutkin ja kokenut elämässä ensimmäisen studiosession, eli joulukuussa 1978 käytiin tekemässä siellä semmoinen demonauha. Hönö varmaan muistaa session. Ja tässä oli sitten muuten Vapaakirkko, se on yhä varmaan edelleenkin, niin tuossa oli 70-luvun alkuvuosina, niin siellä oli poika kerho joka viikko ja se oli ihan niitä alkuvuosia, niin siellä käytiin poika kerhossa ja siellä oli mukava aina, kun oli koottavia lentokoneita, laivoja ja ne oli ihan ilmaisia ja niitä sitten jokainen kasas ja kun ne oli valmiita, niin ne sai viedä sitten kotiin. Erittäin hienoa nuorisotyötä. Siinä oli sitten joku leikkikalukauppakin tuossa siihen aikaan. Ihme kyllä, että mä muistan vielä näinkin paljon. Ei ole ihan vielä niin kuin muisti mennyt kalakki. Mutta tässä se lepää se katse niille meillä kaikilla, jotka muistetaan tämä vanha keskustori. Rundipaikka. Täällä on moni tavannut tulevan puolisonsa ja kaikenlaista muuta. Tämähän oli oma lukunsa. Nyt tämä maisema on täysin muuttunut. Mutta kuten totesin, niin tämä jää nyt tänne YouTuben historiaan. Google nimittäin korvaa nämä kuvat aina silloin tällöin ja tämä on jo osittain. Siinä muuten oli K-valinta Kylmäkorpi tuossa 70-luvun alkuvuosina. Kyllä, tuossa missä oli Tulisalo, niin Kylmäkorven K-valinta.
Ja tässä kulmilla sitten, muistaakseni tämä oli Helsingin osakepankin kulma, joo, tässä oli Hopin kulma, niin siinäkin tuli notkuttua. Ja siinä oli Seinäjön ensimmäinen kattoparkkipaikka. Ja sieltä pääsi, tosta pääsi pujahtaa sitten Kantakrouviin ravintolaan tuonne Kalioille. Mutta sitten tämä, niin tässä oli grilli, sen varmaan moni muistaa. Ja muistaa itse allekirjoittanut, muistaa kerran, kun yhden Jalasjärvisen kanssa pömisteltiin ja hypittiin Hollannikkatialassa yhden Toyotan katolla. Hurjaa aikaa. Se oli sitä surutonta nuoruusaikaa. Tornitalo. Siinä oli tornibaari. Se oli semmoinen aika iso baari, niin portaat ylös. Tässä huudella suurin piirtein oli Kalevan elokuvateatteri. Noin suurin piirtein. Siellä tuli käytyä katsottua kaikenlaista. Tässä oli muuten tässä tornitalossa sitten kenkäkauppa, josta tuli joitain monoja ostettua 70-luvun loppuvuosina. Hapitaa se tyrkyttää. Mennään tänne vielä. Tulee yksi juttu vielä mieleen. Näin pikaisella mietinnällä. Tässä noin suurin piirtein. Tossa se oli jo. Suurin piirtein tossa oli Itikan grilli, josta sai hyviä kärkkäreitä ja ananashampurilaisia. Siinä se oli. Ja oli yksi lauantai-ilta, niin kaverin kanssa oltiin ostamassa makkaraa, niin tähän pamahti hemmetin hieno mersu tohon noin. Oi että, sieltä nousi ylös Danny ja Armi menossa keikalle. Voi perhana, me oltiin aivan puulla päähän lyöty ja eihän me maalaiset olla uskallettu mitään puhua suurille julkkiksille. Siinä oli hotelliravintola Aapo. Siellä on tullut joskus otettua pari vihreää leskeä, eli Lustige Witwe, se on Krogi meinaa nimeltä. Minttulikörjä ja vodka. Rautatieasema, tämähän on kohta myös katoavaa kansanperinnettä, mutta eräänlainen maanmerkki kyllä Seinäjoella. Se on harmi, jos ne purkaa tommosen. Onhan se vähän venäläismallinen. Siitä on moni lähtenyt ja siinä on moni saapunut. Ihan niin kuin allekirjoittanutkin, niin silloin nuoruudessa niin siihen saavuttiin monta kertaa ja siitä lähdettiin. Ja sitten lähdettiin, eikä ole sitten niin kuin vakituisesti tullut enää palattua synnyin kaupunkiin. Sen pituinen se. Kiitos kaikille, ketkä olette seuranneet tämän jutskan ja käykää komppaamassa ja täydentämässä ja korjaamassa, jos on muistissa ollut pahoja pätkimisiä. Ja tilatkaa kanava. Kanavalle on tulossa Seinäjoelta vielä jossain vaiheessa lisää tavaraa ja muistelua. Kiitoksia.